Loistavaa. Mukana ovat siis vain sinä, minä ja tietokone. Antaisitko nimesi? Olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta, ja jos olet valmis pelaamaan, tutustu tähän 500 markan arvoiseen kysymykseen. Vastasit oikein. Voitit 500 markkaa. Katsopa tätä 1000 markan kysymystä. Oikein. Sinulla on nyt 1000 markkaa. Toistaiseksi menee hyvin. Katsopa tätä 2500 markan kysymystä. Lukitaanko C? Sinulla on nyt 2500 markkaa. Sinulla on 2500 markkaa, mutta voit silti joutua lähtemään tyhjin käsin. Toivottavasti niin ei käy. Vilkaisepa tätä kysymystä, se on 5000 markan arvoinen. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta. 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Onko tämä lopullinen vastauksesi? Olet oikeassa, sinulla on 5000 markkaa. Kaikki 3 oljenkortta ovat vielä käyttämättä. Seuraava kysymys takaa, että saat ainakin 10 000 markkaa, jos vastaat oikein. Kysymys kuuluu näin. Vastaus on siis A. Oletko aivan varma? Varmistit juuri itsellesi 10 000 markkaa. Hyvin vastattu. Sinulla on nyt 10 000, jota sinulta ei voida ottaa pois. Yritetään kasvattaa palkintosummaa seuraavalla kysymyksellä. Tässä se on. 15 000 markkaa. Olet sitä mieltä, että se on D. Voitit juuri 15 000 markkaa. Nyt alkaa käydä vakavaksi. Voittosummat kasvavat nopeasti. Sinulla on jo 15 000 markkaa ja olet 9 kysymyksen päässä miljoonasta markasta. Tämän kysymyksen arvo on 30 000 markkaa. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta. 50-50 D. Lukitaanko vastaus? Sinulla oli 15 000 markkaa, mutta ei ole enää. Vastasit juuri väärin ja menetit 5000 markkaa. Oikea vastaus oli A. Sä
saat tänään mukaasi 10 000 markan shekin, joten et joudu lähtemään tyhjin käsin. Tervetuloa toistekin tavoittelemaan miljoonaa.